Heitä vettä kiukaalle, niin saadaan löyly. Heitä vettä kiukaalle, niin saadaan löyly. Kuulitko? Kivet sihahtivat. Kuulitko? Kivet sihahtivat. Nyt löyly nousee. Nyt löyly nousee. Löyly tulee nopeasti iholle. Löyly tulee nopeasti iholle. Tämä löyly tuntuu pehmeältä. Tämä löyly tuntuu pehmeältä. Tämä löyly on liian terävä. Tämä löyly on liian terävä. Heitä vähän lisää vettä kiukaalle. Heitä vähän lisää vettä kiukaalle. Tykkään hitaasti nousevasta löylystä. Tykkään hitaasti nousevasta löylystä. Otetaan vielä yksi löyly ennen taukoa. Otetaan vielä yksi löyly ennen taukoa. Tämä oli täydellinen löyly. Tämä oli täydellinen löyly.